No niin, ja morjeta taas. Täällä että ollaan taas. Tässä olisi niinku mitä me tänään ollaan tekemässä. Tuolla. Kyllä nyt on täällä kohta. Mikä tuntuu? Aloitetaan tekemään. Noin. Oho. Näin. Tuo. Tuohon. Noin. Laitetaan näin. Tehdään valtablokki. Näin. Ja näin. Siirretään tämä tänne. Näin. Ja noin. Siinä on 5 o'clock. Yhdistetään tämä tuohon noin. Ja siinä on jo valmis savukone. Tämä voi tehdä yksinkertaisemmalla tavalla, että sitä ei tarvita näin. Tosi nopeasti näin. Aha. Ei. Noin. Ja sitten näin. Oho, näin. Upsi. Noin. Otetaanpa.